Sitten kun meikäinen täytti 18, niin tuli se, että sai virallisesti juoda kaljaa. Tuli se sitten se. Se tuli silloin, kun täytti K18. Niin tuli se sitten kuvioihin. Ja sitten sitä juotiin kyllä aika lailla sitten. Tähän vuoteen 2015. Ajatelkaas. Kun mä täytin, katsotaan montako vuotta siitä on aikaa. 2018. Pitäis laskea sitten. Ja mitä se on se, kun meikäinen täyttää 8, sanotaan 2, ei kun 1, 1999, 1999, sitten miinusetaan toi 2, 8, 1982. Silloin mä oon ollut 17. Ajatelkaa, 2000 meikäinen täytti 12. 18 täytin 2000. 2016 miinus 2000. Ei se, ei mitä toi nyt on. 2016, ei kun 2015 laitetaan ainakin tohon miinus 2. Ei tää nyt mä en osaa, tää ei nyt mene ollenkaan. 2, 16, ei kun 15. Sitten 2, noin, sitten, ei, nyt ei tästä tuu mitään, 2015 miinus 2, noin. 15 vuotta ainakin. Näin. Ainakin 15 vuotta tuli juotua kaljaa. Ainakin se 15 vuotta, mutta joo.